säästäkää jalat. Mulla on jalat. Joo. Ja nyt jalat suoraan lattiaan. Lattia, lattia! Alas, alas, alas! Niin, tässä on ohjaajaryhmä saanut tehtäväksi tuossa alussa oikeastaan miettiä semmoisia henkilökohtaisia tavoitteita tämmöiselle hämähäkin verkkotehtävälle, että mitä he toivoisivat siitä ryhmätoiminnasta saavansa, ja sitten ryhmä on oikeastaan miettinyt, että mitä he haluaisivat, millaista se ryhmän toiminta olisi sitten, kun ne rupeaa tätä tehtävää tekemään. Tarkoituksena tuossa on nyt tehdä jonkunnäköinen ryhmän oma versio tällaisesta klassisesta hämähäkin seittitehtävästä, ja siellä tavoitteiden asettamisessa tuli toiveita siitä, että siellä olisi turvallista esittää omia mielipiteitä ja hyväksyttää sitä, että ihmiset osaa asioita eri tavoilla ja osa on kokeneempia ja osa ei. Ja toivottiin sitä, että siinä yhdessä päätettäisiin asioista, ei olisi sellaista yhden henkilön vetosta juttua. Ja toisaalta sitten taas toivottiin, että opittaisiin tekemään tuota harjoitetta, koska osalle se oli vähän uusi. Tällä hetkellä näyttää siltä, että ryhmän toiminnassa on hyvin tämmöisiä tyypillisiä piirteitä, mitä löytyy kaikissa tällaisissa uusissa aloittavissa ryhmissä. Että siellä on hieman tämmöistä toisaalta ehkä arkuutta vielä olla oma itsensä ja pikkasen katella ja olla varovaisia omissa kommenteissa ja toiminnoissa. Sitten tämä tämmöinen yhdessä suunnittelu on vielä suhteellisen kehittymätöntä tässä ryhmässä, että siinä on ruvettu nyt tekemään sitä verkkoa ilman vielä semmoista oikeastaan tarkempaa ajatusta, että minkälainen tehtävä tässä olisi nyt rakentumassa. Se nyt rakentuu ja sitten siitä tulee, mitä siitä tulee. Mutta voisin kuvitella, että kun palautekeskustelua sitten käydään tämän tehtävän jälkeen ja mietitään sitä ryhmän toimintaa, niin siellä saattaisi nousta sellaisia, että ehkä meidän pitäisi pyrkiä enemmän löytämään yhteinen näkemys siitä, tekemään se suunnitelma ennen sitä toimintaa ja niin edelleen, mitkä on tässä ryhmän alkuvaiheessa usein sellaisia niin kuin olennaisia asioita. Mutta sitten taas jos ajatellaan, että onko ne välttämättä ryhmän kannalta tärkeitä, koska sitten taas se sellainen, että onko siinä hyvä henki, onko siinä turvallista olla, otetaanko sillä toisia huomioon, pystyykö ihmiset olemaan omia itseään, tuetaanko siellä toisia, niin sitten taas kyllä tuossa näkyy paljon semmoisia positiivisia piirteitä sinne suuntaan, että siinä on semmoinen suhteellisen mukava henki. Mutta onko siinä vielä sitä sellaista eteenpäin vievää draivia, niin, joka laittaisi ryhmän toimimaan yhdessä ja semmoisella ajatuksella, että nyt tehdään jotain hienoa ja tämä on kivaa. Se ei ole vielä ehkä syntynyt, mutta tässä on ensimmäinen tehtävä kysymyksessä, että ei se ehkä vielä tärkeätäkään. Katsotaan, mitä tästä seuraa.